Se on niin, vitsi, pitää kunnon headsetti. Ha, siis se on kunnon headset. Ei, mutta se on semmonen homo. Kui? No se jos... Kattakaa nuo paidat. No joo, ihan vitun hirveet. Miksei se logo kunnollinen? Te, jotka seuraatte oikeesti nykyaikaan, niin onks Hartwall Arenalla joku konsertti tänään? Läikkyy Touru. Oikeesti. Menee tunteisiin Touru. Firestore. Juu, se jäi. Mä en varmaan soita kenellekään niin ihania puheluita kuin Valsu. Miten meni koulussa? No ei oo niin huono kuin IS. Nyt joo, aha. Noni. Niin, vittu miten paskanen maali voi olla. Paljon teillä on pelin jäljellä? Kaksi erää. Vitun pellut. Miten meni koulupäivä? Ihan hyvin, en nukkunut tuntiakaan. Kiva kuulla, olen ylpeä sinusta. Kiitos Santeri, minäkin sinusta. Uskon veliseni. Ootsä Remo muuten huomannut, että mä pistin sut Vaalan lämäreisy YPX. Juu. Juu. Remo, te vallankumous. Heitä kaikki vittuu sen. Noniin. Eli kun Remolle puhutaan, niin... Mä pistin random.orgilla, niin Santeri sai se ekana yllätys, mut sit poika päätti vaihtaa nimensä Joosef Staliniksi, niin ei muuten kauaa YP pysyny. Emaari. Hei, miksei teillä on noitte Esa-aukkoja nimet silleen... Mao Zedong, Hitler, Stalin ja... Meillä on. No mulla on Hitler ja tollo... Santerilla Stalin. Jonko pitäis ottaa Mao Zedong. Ja sit... Se on ehkä... Maakin oli läski. Oh. Se oli läski varmaan kaikista. Pitäis sitä esitelmä tänä vuonna uskonnossa. Juu, jep. Tota... Sanohan 2 minuuttia putkeen, että jäi kotiinsa. Vaikka... Perttula esimä pyrykseen taas. Ei, toi oli kunnon paska pylys. No eikä ollut. No oli, koska siis se meni tyylin kainoon. Se lähti vasta sen jälkeen, kun kiekko oli maalissa. Se oli hyvä, kun mä ajoin opettaa, miten pylys sanotaan. Bully. Kun se ei oo... Pylys. Miten Remo ei sitä osaa sanoa, kun ei sinua edes ärrää? Niin. Se ei oo tota... alkuperäinen suomalainen sana. Sä oot sveitsiläinen, etkä osaa sanoa tommoista. Niin. Se on vittu varmaan vittu ärsyttävintä, jos joku saatana ei osaa sen suu kiinni. Hyi helvetti. Juu. Vittu, se menee tunteisiin. Joo, ja Modern antaa 2. Oi. Tässä keksit ai minä sen tein? Rumpu vetääkö vuoden sillä asetelta, että ei noilla synergioilla mitään tee. Ihan kusetusta koko homma. Kyllä mä huomasin, kun mä pistin sen TV:n päälle, niin huomasin, että peli kulkee paremmin. Sieltä tuli taas niinku, juu. Peli alkoi heti TV kulkemaan, päälle, kun peli TV kulkee tuli. Paremmin. Totta. Ai että sain sopimuksen, sulla oli 50 koissa. Pistä maistoriin. Vois. Rummulla se meni NR16 pakkakumisiin maistoriin. Juu. Siellä se komeili. Oi. Ajatte joku jamppaa. Sinne varmaan. Koko kolmikon loistava yhteistyömaali. Esa on parhaillaan. Otette maali vai? Onnittelut. Ei me tehty, vaan mä tein se. Ei me sitä yhdessä tehty. No kun mä kuulin tuommoilta Remolta, että oi että kun oli hyvää yhteispelaamista. Niin olikin. Kai sillä voi laskea kaikkia maaliksi. Ihan mitä vaan. Hakekaa. No sä oot sikki, että kuka voi hakea, niin... Se on niinku yleensä ego-mittari, että puhuu itsestään niinku esim. Kolmannes persoonassa. Tai siis se teititteli itse. Joo, teititteli. Hakekaa! Kuka nää meidän uudet paidat on suunnitellu? No arkaa. Minä? Niin, että Remon pitäis olla pelirakentajana tässä. No, käy se näinkin. Huomi. Mutta Remo vois olla vähän pelirakentaja. Aata. Remo. Remo on ollut 2 maalipaikkaa, se on sitä tehnyt niistä. Finish her. Sit mä oon syöttänyt niinku Santerin läpi ajoja ja sun muuta, niin enhän ei silloin ei tehä maaleja. Hei, älkää painako, mun pitää ottaa sukat pois. No ei sitten. Ei nyt kaikki pidä. Painoin jo ennen kuin sanoit, että painako. Sama. No, vedetään yhdellä sukalla sit. Tää on vähän niinku... Ei tästä tuu mitään nyt tästä pelaamisesta. Miika Lahti. Ehkä koska puhuttiin Kiinan KHL-joukkueesta. Totta kai se kun Miika Lahti on se niinku kasvot sille joukkueelle. Niin.
Mulla on semmonen teoria, että joukkuepeli toimii paremmin kuin mä oon pakkina, koska... Niin, koska silloin Santeri voi sooloilla yksin ja sit mua ei ala edes vituttamaan ja... Sä niinku seisot tyylin paskassa jossain tuolla alueella. Eiku, no niin. Mikä toi oli? Joo, noit muutama on tehnyt. Tais riittää. Sentterinä mä en kyllä saa läheskään niin paljon taklauksia. Remo voi tulla ensi peli. Mun mielestä oli hyvä just näin. No jatketaan sitten näin. Toimivaa kokoonpanoa ei kannat muuttaa. En olla. Josta kyynärpäätaklaukset on jää. Kyllä. Mä koitin pompata vielä ton eteen tohon. Sipaneerilla on kyllä hienot hiukset, mutta mun mielestä pelissä ne jossa mä alas, niin en oo sitten hienot. Seminilläkin oli aikoinaan hienot. Juu, harmi kun meidän pelissä ne on. Kyllä spooki. Mä en kyllä osaa aloittaa. On se, koska niin, jos on kämmen ja rystyotteet ja kämmen sit tuo... Santeri, mitä vitu paskamailoja sä käytät? Rystymailan nosto on 50-50, rysty alas on varma häviö, niin rystysitominen... Kerro kaikki. On voitto. Oliks siinä kaikki? No siinä on, joo, siinä on kaikki. Remolle kyllä kaikki. Kannattaa kertoa, kun se poika ei kyllä aloittaa osaa. Joo. Siis kun ajattelee, kun aloituksessa tässä pelissä on vähän niinku kiviukeudu saa. Peikko on tapane. Häh. Katotaas tää vielä. Mä onnistun tämmössä vahingossa kerran hutissa. Mä olin, että nyt muuten kokeillaan koko varmaan johto uudestaan. Niin, Remo. Niin? Niin, että aloituksesta vähän niinku kivipaperisakset, että... Aina yksi voittaa toiseen sitten se... Tälle variantille on semmoinen... ollut suuret kertomet, että vain Valsu ja Remo on niinku yhdessä maalissa pisteillä. Mä koitin hakea sitä sanaa. Täällä. 3-1, 3-0. Mitä tuut estämään, rumpu? Rumpu, vittu pille. Mä olin lähti rumpu, tulee tökkimään mua siihen. Mä halusin sen maalin. Jaha. Kone. Harvemmin näin. Mikä statsit meillä on? 47-13 näkyy mulla tuolla. 4-0-0. Tää on Divari nyt. Niin, Stadir on 4-0. Mä aloin tästä yhden kolmella, mä tuin sit seuraava. On nopea. Onko muuten ollut vielä yhtään peliä sillä, että ootte pelannut ilman mua? Oo. Onko? Ja siinä pelissä mä tein joku 4 vai 5 maalia heti, kun sä lähit. Hei, joku ulveista korvaa, eiks? Ne huutaa tää ryhmässä. Niin, ne kyllä huutaa. Rahjat huutaa häviöistä ja... Emeli huutaa niinku... Emeli huutaa huutempaa koko ajan. Emeli on niinku Emeli. Oi rouhia. Nyt otetaan maalitykki. Nähdään pojat. Kato, Jokke on vaihtanut seuraa. Niemelan miehet. Oho. Jatspeeva. Pistä paperille nää. Kolmas ykköstivarin mestaruus. Oi. Helvetin ekalla minuutilla. Et kuittaa. Uudestaan. Tuo oli varmaan mun hienoin maali Esassa kyllä 3 vuoteen. Joo. Oi. Paska snaippi. Mikä vitsi toi peli, niin mä pistin toinen helppo voitto kuin vitsi. Mistä tuli exploit. Voisi tää kyllä semmosen videon Remo Christian exposed ja laittaa sen pimeen hutlerytun siihen. Hehe. Ei sillä oo kyllä se enää oikein mitään kyllä väliä tässä vaiheessa. No hei, kyllä Trumpistakin lähti semmonen kohu, että... Niin. Mä en oo oikein julkis, niin ei sillä oo väliä. No, mutta eikö sä tiedä, kun YouTubessa on nyt muotia tehdä niitä exposed-videoita? No jos Santeri nyt maistuisi. Nähä. Hee. Dodi. Sieltä nyt jinksasit itses taas. Moro! No hehe. Just kun puhuttiin, että heti kun rumpu on pois, niin Remosta nousee stara. Onkohan Remolla suorituspaineita, kun se pitää näyttää mulle? Onko se ihastunut muuhun? Maale. Paljon teillä on pelliä jäljellä. Puolesta erää. No me pelaan draftin sitten. 90. Rumpu. Olis löysiä ikään. Aha, oi.
Oi, siis tota pitää kunnettakin 4-3 juntilla värillä. Yy, hei, mä olin kiekko, hei. Mitä bug. Mitä te rehaatte siellä? Tää mun äijä veti semmosessa pienessä kulmassa. En oo kyllä aika paljon vetoja. Oliks ujoa kulmaa? Juu, se niinku se luisteli eteenpäin, vaikka se ei liikuttanut jalkoja. Joku jäi semmoseen liukumisasentoon. Kuka helvetti tilaa Mäkkärissä tai vittu Mäkvrappeja, ei ne oo ihan pahoja. Tai salaatteja siis hyvin. Ei ne pahoja sillä. Joo, siis salaatti kyllä menee vittu tunteisiin. Miks sä vittu tulet Mäkkäri, jos sä saatana syöt salaattia? Vittu vegaanit siis vittu. Hei, johdettiinko me 4-0? 1-4-1. Onks se 4-4? On. Hyvä pojat, hyvä! Huomaa heti, kun mä en oo puolustamassa. Hyi! Hyi! Hei. Ei, siinä oli liikaa populaa, mä jostain jostain sitä. Nyt mennään Santerin rankkari. Oi! Mitä vittu? Remo on hyvä. Merkittiin omaaks maaliks. Kyllä mä sain syöttää. Ei merkitä syöttäjää. Santeri, eikö sä tiedät jääkiä, kun se ei merkitä omia maaleja? Jemokistion. Remo, miksi sä voi sanoa RJ:nä, kun sä et osaa niinku R sanoa kuitenkaan, niin miksi sä yrität? Botifarssi. Aika OP veskas on CGT-TV. No ei se siitä OP:ta tee. Hävisit joukkueen kantava voima loisti poissaolollas, niin tollaan käy. Juu. Mä olin silti kakkostähti. On Remo taklannut asia. Varmaan vahinko. Vähän niinku säkin.